Näin sitten. Thorkildsen lataa viimeiseen ja on kilpailun pisin heitto. On hänkin kyllä melkoinen veeri. Tämä on nähty niin monta kertaa viimeisen 7 kauden aikana, että ei sitä sovi hämmästellä, mutta sittenkin panee aina hieman miettimään, että mistä se rentous löytyy, koska siinähän se suurin ero lähes kaikkiin muihin on, että se on niin helpon näköistä. Se on Pupi toi taikapipo, koska pianaarilla oli saman mallin. Hän on tuonut niitä Norjasta. Olisiko Thorkildsen tuonut Norjasta, koska De Zordollakin oli semmoinen, että se hautoo sopivan rentouden tuohon heittoon. Oli kyllä nätissä asennossa keihäs ja kauas kisa ennätys, lähes 90 taas kerran.